meille ostaa, niin tämmöiset. Ja näissä on kaksi tätiä ja lukematon määrä serkkuja ja serkkujen puolisoita ja lapsia. Nyt pitäisi olla Mannikin. Nyt voisit ottaa sen takin pois ja olla Mannikin. Tänään vielä. No niin. Saattaa olla, että et saa tätä vielä. Jos on pieni. Tai suuri. Aiko ihana. Pieni. Sehän on just Pieni. Sano nyt jotakin, äiti. Sano nyt jotakin. Pieni. Tuhannet kiitos kaikille. Tämähän olisi ollut ihan tarpeeksi, jos tarvinnut mitään. Tulet saamaan tämmöisen isomman. Tuolla on peili. Tuolla on peili. Vielä vähän aikaa. Tuolla on peili. on sulle vanha. Eikö anna kuva? Annako kaikki talvet? Ja Eero, tuletko sinä tänne? Otatko puseron pois Eero täältä? täällä se on. Eero tuonne. Sinun pitää mennä ja ottaa puseron. Tuolla olisi peili. No mene puseron pois. Ota puseron pois. Se on kauhean pienen. Se on pienen näköinen. Niin. Mutta oikein Se on tämä. On hyvä. Joo. No niin, sä voit jäädä Mutta kun sitä on vaikea arvioida näin, että mikä koko nimi. Eero, tulepa tänne, kun sulla on niin kylmä. Missä te nyt olette? Mulla on Sulla on niin kylmä. Sulla on niin kylmä, sulla on niin kylmä, niin miettisesti. Joo. Mullahan on aina kylmä. Ei ole tämän jälkeen. Ei ole. jotenkin tuo värikään. Joo, on ihana ja erolla sopiva. Joo. Ja värikään. Onpa hienoa. Ai. Kiitos. Saat mennä aivan vieteen. Aivan. Reijo. Missäs Reijo on? En minä ole täällä. Sulla on kylmä. Joo. Kuitenkin kyllä. Sullakin on kylmä. Kylmätä meidän. Onpa Eerolla paljon. Anne kokee sitä. Sinun pitäisi riisua niin paljon, niin kokeilemaan tämän. Näytä onko sulla karvoja rinnassa. No niin, paita pois. Ota paita pois päältä. Ei voi se Nyt tuli punainen naama. No et sitä pian kokeilla. Kiitos. Tätä saat käyttää teepaita tämä tänään käy. Oo, tämä. Saat käydä kokeilemassa tuolla vessassa nurkan takana. Mene nurkan päähän, niin saadaan valokuvan. Siellä on täällä. Siellä on peili. Voi että. Niin saa sitä valokuvaa. Ymmärrätkö se alle tämän päälle? Se on nauhoittaa koko ajan. Ai onko mä Reijo? On, se on sinne aulaan. Ei tarvitse painaa mitään, kun kuvat vaan. Kuvaa kaikki koko tilanteen. Joo. Se tulee kohta sieltä, niin se kuvaa sitten, kun se on se teepaitakin päällä. Se lähettää sinne Amerikkaan. Tommi on herännyt. Se on halapaa. Paljon ja Suomessa on halapea. Oliko se sopiva? Hienoa on. Hienoa. Kiitos. Liivi on väärinpäin. Muuten hyvä, mutta se on väärinpäin. Väärinpäin. Nurin on Väärinpäin. Minä käskän, että mitä siinä linja on. Joo. Joo. Tänne pitää mennä. Siinä ota seisomataan tällä kameralla. Rieska niin. Rieska. No niin. Hymiä.
lohasta. Sinne luulet, että muun muassa siellä ollut. Matto on vain väärän värinen alla. Tämä pannaan talvella niin. Eikö ne remontoivat? Joo, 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 onhan niitä säilyttävät. Joo. Salattu kaikilla on nähty vuorossa. joo. Kaikki muut on sopivia Ailalla. Meni vain. Nauhoittaako tämä puhettakin? Tämä on kaikki kuulkaa. Tuleeko tähän puheeksi? Joo. Tapani pika. Tapani syöttää meitä koko ajan. Ihan kappio pullollaan ruokaa koko ajan. Ei se ole kummettu vaatteita. Kyllä Tapani syöttää. Eihän sitä tule mitään. Tuolla on peili, jossa voi katsoa. Tuolla on iso Tuolla, peili. iso peili. Me kaikki halataan teitä yhtä aikaa. Kiitokset oikein paljon kaikille. Kiitos. Tuolla on peili, jos haluatte katsoa. Täällä ne kävi katsomassa ne viime vuonnakin. Eera, tuolla on peili, jos haluat katsoa. Iso peili. Täällä. Tämä on tuota. Ja siellä kuuluu Auliina kasvoja. Joo. Niin. Ei kato Eerola. Ihan kerta kaikkiaan. Meillä on vähän niin kuin samat värit. Samat värit. Mennään Finlandia-klubin. Mennään Finlandia-klubin juhlinen sijoitus. No niin. No kiitos kauheasti. Ole hyvä. Joo. Tykkäätkö? Joo, joo. Mie paan täällä Kaliforniassa paan aina paikalla ja No niin. päällä. Ja kato nyt kun tuonne, kun menet tuonne Tornioonkin, nyt on loma. Joo, joo. Joo. Niin, nyt on viileää luppaa tornioon. Joo, joo, joo. Tuossa, vaikka siellä. Joo, kiitos. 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 Kiitos paljon. Joo. Ja tervetuloa tänne ensi vuonna. Joo. Onko te nyt? Tämän kuun lopussa mennään takaisin. Joo. Menettekö te sitten tuonne kotiin vai? Joo, tuonne. Morot juoksee. Miten te ostatte meille ensi vuonna, jos nyt tulee? Me ostamme poroa. Kiitos. Te olette kaikki oikein tervetulleita sinne meidän tyköön. Mutta te vissiin tiedättekin sitä. Tämä on liian läheltä. Siihen loppuun tervetuloa. Paljon. Mutta siinä oli kyllä siinä oli ihmisten sinne lentokoneessa. Se on vaan mitä se on niinkö. Ei hän haluta olla. Eikö lauta käyttää? Se on
Joo. Joo, kiitos. Oliko se Aila, oliko se Sassin kone vai oliko se joku amerikkalainen? Reija, mikä se oli se meidän kone? Oliko se amerikkalainen? Eikö? KLM, mutta Sassi tuli, Sassi. niin tuli tuolta Amsterdamista tänne. Eilan taloa selvitin, niin se sanoi, että kuule, mehän olemme kokenut tuolta netistä. Ne näkyy siellä. Mamma tätä Ailan. Joo, ei se Reijo näkyy. Ne näkyy netissä oikein. Tuo niin kuin Aila ja Eeron talo, niin ne Siellä on aika paljon, ja siellä oli appelsiinikuulia. Etupihalla oli. Kiitos. Sieltä tuli kovia mies. Siinä kun viimeksi käytiin tommonen pikku. Eikö me silloin ollut kovia? Ei ollut mies silloin. Joo, no se. Hempaali ja... Kiitos oikein paljon ja Eikä näytä käväliä. no niin, jos rouva nyt riisuisi pois. Se oli vain Se oli vitsi. Kyllä mietin, kyllä mietin. Ei jää tuonne, kun itse saa sama sitä. Joo, ei se oikeasti tuo. Mä mietin, että tunne. Samaa vettä kaikissa. Samaa vettä kaikissa. Tuo rauniooi. Pitääkö tässä vielä mantereen poikki? Kalifornia. Amerikan maakin vielä. Meitä on vielä 5000. Meillä se jostain jäätelöstä kaikille tai muuta Mitä pakko